Se rupeaa olemaan vähän niinku taas kisa valmis seuraavaksi jotenkin sitten Haapajärvellä. Huollot siihen nyt on tehty ja sitten pikkuusen nostin äsken vielä polttoaineen painetta hyvästä Enderlen High Speed Check-valvesta. Ja venttiilivälykset oli parista pitkin pikkuusen aukaasta, mutta ei nyt mitään ihmeellistä. Ja suorattimessa ei ollut mitään ihmeellistä. Oletetaan, että se voi jatkua hyvin vielä Haapajärvelläkin ainakin näiden tutkimusten perusteella. Että ei muuta kuin pesua ja odotella kisoja. Tässä me on vähän ollut hankintalistalla sitten mikä tämä nyt on tämä tiedonkeruu, että sinne saataisiin makse, kun saataisiin korvattua se. Tai siis saataisiin korvattua tuo vanha Peckhoffi tuolla Maksekulla, mutta katsotaan nyt tuloako se tälle vai ensi kesä. Saataisiin pelaamaan tämä Turpon kierroslukukin sitten. Niin semmoista. Siinä tuli nyt uudet vanteet Amerikasta, nämäkin voitetaan ottaa auki. Täältä on Onko siellä parempi puukko? Täällä on. Perkele. Kuitenko mä vaihtaa? Oli tässä nyt. Vai saako sä yksikätisen tehtyä mitään? Nää heikoa. No, tähän meni maukaasen tuon. Siinä on niinku takapu. Jaa, siinä on nuo keskiökupikki, ne oli loppuviin. Ja tätä. Oi kun on kevyt vaan. Pyyskö se siitä pikkuisen niin. Ui, kun nämäkin kiiltää. Kyllä mahtaa. Siinä on nyt niinku se viimeinen silaus, mikä jäi uupumaan Humppilasta, kun ei saanut ajoos tilattua nuota. Niin. Nyt ne sitten tuli, että ne saadaan Haapajärvelle päälle. Tuo painaa varmaan tuolla takapuolelta. Se voi olla jo. Sellaiset. Nyt kun on sotkettu ja molemmat vanteet otettu esille, niin punnithanpas tästä yksi vanne ja sitten punnithan vanha vanne, kun ne saadaan pois päältä. 18 kiloa. Mulla on tämä nyt sillä lipsipuolella. Odottakaapas hetki. No niin, otetaan uusi yritys. Vanne siihen. 8,6 kiloa. Katsotaanpa sitten seuraavassa pätkässä, kun saadaan nämä päälle ja vanha vanne tuohon kokeeksi, että paljonko taas lähtöä painua pois. Ei, taitaa olla köykäisen se rautavan. Se on niin hoikasta tehty. En usko. No niin, nyt on vanteet vaihdettu ja kokeillaanpa mitä painaa. Pysyykö se siinä? 12,2 kiloa ja toiset painoo 8,6. On siinä aika raju ero näköjään näilläkin asioilla vaan Piti olla koneen valmis Haapajärvelle, mutta mieli muuttuu. Täällä on nyt ruuvattu paikalle näkyyköhän se? Näytetään nyt minkälaisen. Isä teki tällaisen työkalun jo joku aika takaperin, niin saa moottoria pyöritettyä paremmin. Nyt pitäisi sitten pumpun ajoitusta pikkuisen koittaa muuttaa, jos saa taas vähän lisää pakolämpöä. Pistetään tässä työmaa valmiiksi. Muutetaan se sitten huomenna.
Tässä on näköjään puolihuolimattomasti tullut ajateltua huoltoakin, kun tämä akseli on lyhentynyt, niin tämän saa nyt täältä välistä näin pois, eikä tarvitse enää ottaa tuota damperin suojaa tuosta pois, niin pääsee tuonne vähän mulukkamhan ajoituksiakin sitten. No joo, pumpun ajoitus on nyt katsottu ja on menossa kasahan päin. Näytetään nyt ajoitus, mitä tullaan. Eikö se tuolla pitäisi olla hyvä? Jännä nähdä Haapajärvellä kuinka pelaa. Tehdään tähän tällainen myynti-ilmoitus väliin. Siinä olisi nämä meidän vanhat teräsvanteet ylimääräisenä, jos joku tarvitsisi pullerihinsa. Nämä on 26 tuumaa leviät ja 3/2 kummille ja keskiöstä vanteen takareunahan on mitta 430 milliä ja pulttijako on sitten se 8x275 ja keskireikä 221. Ja kehällä on M6 kierteet sitten, että saa kummin lukittua vanteelle. Ja suurin piirtein 43 kiloa painoa kappale, että ei muuta kuin itselle tai kaverille kaupata johkun nuo tuosta. Hinta on mallia osaksi tarjoa, mutta jos siihen sanoo vaikka 1200kin, niin sillä saa heti hakia. Nyt niin näistäkin lähtee nämä ylimääräiset pois, että niin se on niistä koko ajan sanonut. Että jos käy niin hyvä tuuri, että saa laittaa lisää rautapainoja, täällä on onneksi näitä puupainoja, mitä voi ottaa vielä pois sitten. Siinä on nyt uudet vanteet. On kyllä komia tuolla kiiltää molemmissa päässä. Tuon näköinen siitä nyt tuli, kun nuo painotelineetkin lyhenti. Tää nuo päät vähän vielä jollakin sutii. Semmosta. Nyt säädetään ennakkoa vähän lisää ja syöttöä tuonne Haapajärvelle. Nykyaikainen traktori. Joo. Eetu katsoi, että kulki koneessa niin ristuksen lailla tuolla Umppilasta piti itsellekin hakea mitakset. Rupeaa visterikin kulkemaan. Niin joo, meillekin. Rellepori. Meillekin tuollaiset annettiin. Joo. Näitä saa vaan harvat ja valitut. Joo, millä miettehillä? No, positiivisin miettein. Joo. Jännä nähdä viikon päästä, niin. Mitä tapahtuu. Sannoko piu vai box? Voi sanoa molemmatkin huonosti. Niin, ja sitten kytkisuttaa enemmän. Niin. Täällä on muuten ollut maalari paikalla, kun toiselta puolena Pyörähtääkö Haapajärven nuri, kun lähtee nuri? Haapajärven nuri? Kunnan talous vai? Niin. Joo, niin joku mitaiset on alla, niin koko talous menee nuriin. Oh. No joo, täällä ollaan juhannuspesulla, että viittiin lähteä sitten sunnuntaina ihmisten ilmoille tuolta. Ihan sopiva keli on ainakin vielä, toivottavasti olisi sunnuntainakin. No, jatketaan pesuja. No joo, nyt on kone skyytillä. Sunnuntaina ajetaan, että ihan kohta pääsee perjantain viattoon. No joo, nyt on päässyt kisapaikalle ja kuormakin on purettu. Ja taas ollaan kaverin vieressä parkissa täällä. On täällä tullut vähän muitakin. Komia kelikin näyttää ole. Muukka saa telttaa siellä, niin nyt pitää lähteä katsomaan rataa. Siis 64.
Suoratinkin on putsattu ja se näytti hyvältä. Ei ollut ainakaan siinä moskia, että täytyy vielä katsoa magneetilastettua valutettu öljy tuosta nuo. Ihan kohta lähtee imusarja pois, se ei ole enää kuin yhdellä pultilla vähän siinä roiku. Niin kohta katsotaan kanavaa, että onko sieltä päässyt paine väärään paikkaan. Täällä ollaan taas tutuna siihen äärellä. Vähän on tiivistä pyrkinyt pihalle tuolta parista kohtaa. En mä tiedä, katsotaan nyt venttiilivälykset sieltä vielä ja suoratin oli puhurassa säätää kytkiä ja ajetaan nyt tuolla lievestuoreen. Ja tää sitten koittaa, jos sinne sais osia tässä välissä teetettyä vähän parempia, että tämä ongelma ratkia. Se olisi nyt konekyytillä lievestuorea varten tuolta. Se on vähän tuossa takana, että tuonne saa paalipihtiä kyyttiin sitten muutaman kappaleen. Joo, lauantainapa sen näkyy mitä tuleman pitää, että jännä nähdä. Ollaan selvitty kisa paikalle. Isä kattoo rengaspainehia ja nörtti meinaa säätää vielä lokkeria, jos se saa taas pelaamahan, mutta jännä nähdä. Länsi-Sanipiiri hallitsevassa loppumeestari 2. Kilpailua tällä kaudella kisattu 2 voittoa Hanipiirillä ja käynnistä kautta tähän mennessä vielä ainakin. Kuorma on nyt purettu ja on lievestuoreen ravat pesty pois. Ei eilen tullut otettua sitten mitään videoa enää vetojen jälkeen, kun ei muistanut. Niin lievestuoreella kävi sillä lailla, että Twisteri oli 3, Bisoni 2 ja me oltiin ensimmäisiä. Ja rata oli kyllä todella hyvä, mutta kyllä jostakin pitää oikeasti ruveta kaivamaan lisää voimaa, kun pull-offissa piti ajaa kytkimällä, kun tuo on vaan tuo mitaksen pito niin raaka, ettei tahda tuota niin karhunpoika jaksaa pyörittää.